pienessä roolissa. Tää on kruusilainen kyläkuva. Niin sä Ateniumissakin oot tätä hommia hoidellut vai? Joo. Just. Joo. Oot sä näitä taidettauksia sitten kuinka kauan tehnyt? No koko ikäni. Just just. Sä oot tämmönen monipuolinen taiteilija. Crossover, kaikenlaista niinku. Mutta ilmeisesti tämän vuoden aikana niin julkaistaan. No siitä mä oon kirjoittanut muun muassa. Joo. Mä oon Antila ainoa terroristi. Terroristi, jaha. Joo, missä tää kertoo tää äijä tässä? Se ei se ole äijä, vaan se on nainen. Ahaa. Itse asiassa mä käytin vähän semmoista modiljärimaista. Just. Systeemiä, mutta siis omalla tavalla. Niin modiljärin on vähän niin kuin, että arvostuskysymys sinänsä. Sitten sä voisi tosta kata. No se on semmoinen lallikuoro, mutta se putosi se satana kirve sinne. Just, just. Justiinsa. Piisi televisiosta. Joo. Kuvani. Kuka oma. Ahaa, just näin. Jompi kuva, lähetit sitä tai onko se optimus? Siis kun lähetti semmonen kirje mulle. Kun mä oon syntynyt 44. Just. Ja silloin oon kokenut aika elävästi ne jäljensrakennusvaiheet. Joo. Siitä mä oon alkanut kirjoittaa myös omia muistojani ja, joo, ja tunnetilojani. Okei. Okay. Just. Lyödään klaffi ja sitten kulosihteeri ottaa otoksen. Se on maksavilla uusiutu, mutta haimatulehdus on paskamainen. Joo. Haimatulehdukseen tai haimasyöpään kuoli toissapäivänä Jacques Derrida, tässä filosofi, mikä sen tuli. Yleisemmin kuulee nykyisin syöpää kaikki. Niin, se on hyvä kysymys, että kun ihmiset elää pitempään, niin ranteet. Mikkelissä oli paljon muutakin semmoista helvetin miellyttävää ja mukavaa siihen aikaan. Etelä-Karjalainen tämmöinen välitön tunnelma vai? No ehkä Etelä-Karjalassa nyt on. Eikö Mikkeli ole Etelä-Karjalassa? Mä oon ihan ulkona näköjään Suomen maanteeksi. Etelä-Savo. Vähän niin Etelä-Savo just. Karjala on vähän edempänä, mutta aha, just, siis evakkolaiset tuli Mikkelin kautta ja sitten ne siirtyi ympäri Suomeen, muun muassa Pohjanmaalle ja Mikkeliinkin. Ja sitten Lappeenranta nyt on vielä Itä-Suomea täälläkin. No mikä se oli, esimerkiksi kun sä alat näyttelemään, niin semmoinen ensimmäinen rooli, mikä sun mielestä ei ole, niin kuin, tai mikä on jäänyt mieleen niin kuin silleen? No aika montakin on jäänyt mieleen. Mä olin ensin, silloin oli Pärre Sireen teatterijohtajana Talstoin ylösnousemusta. Mä olin lapsinäyttelijänä. Juoksin isäni puolueelta, joka oli palovartijana siihen aikaan teatterissa näyttämölle. Niin isäni puolueelta Pärre Sireenin puolueelle ja sitten mä olin se lavastajan, niin se oli myös hyvä lavastaja ja hyvä näyttelijä. Oliko se näköala silloilta? Jotain muutakin, niin se opetti sitten mua nyrkkeilemaan, kun se oli tullut nyrkkeilyvalmentaja. Mä sitten jeesasin sitä vähän näitä lavastusten purkamisessa ja rakentamisessa ja sitten myös näyttelin, kun se kuoli johonkin helvetin sydänkohtaukseen, niin mä sitten jatkoin sitä. Tavallaan siis mä halusin kunnioittaa sen olemassaolosta, josta mä sitten läksin, päätin lähteä tänne Hesaan. Sitten mä tulin opiskelemaan vähän yhtä sun toista. Ja sitten olin ensin töissä silloin vakuutusyhtiössä. Ja sitten ne pyysi mua jatkaa. Mä sanoin, että mä menen nyt Ateneumiin. Sitten sillä aikaa, tai silloin kesäisin, mä piirtelin kuvia ja kirjoittelin semmoisia juttuja johonkin Me Naiset-lehteen ja johonkin kuvitin myös fysiikan kirjaa. Aha, oliko se oli joku kepulainen firma, oli
Kummerus vai mitä nyt on? Kummerus, semmoinen kepulainen se firma. On. Ilmeisesti tuolta ainakin kyltin perusteita löytyy Töölöstä vieläkin. No, mä en tiedä sitä, mutta silloin mä tein jotain. Ja sitten... Että niin kuin... Ahaa, siinä on pennissä alu. Siinä on kyllä kirjakin, saako sitä katsoa? No. Just. Siinä oli... Voi sanoa, että pennissä alku ja pennissä loppu. Me perustettiin se heti, kun Heikki Mäkelä ja Anu Saari ja Kari Suvalo ja mä en muista mikä se Ile valmistui. Sitten mä olin silloin, valmistuin saman vuonna lavastajaksi, niin ne pyysi mua mukaan se ja sitten ne sanoi, että ne perustaa oman niin sanotun demokraattisesti toimiva vapaa ryhmä. Mä sitten sanoin, että mä tuun. Mä olin silloin jo naimisissa. Mistä? Ja sitten mä jouduin kiertämään yli 250 matkavuorokautta vuodessa alkuun. Joo. Ja sitten mä kiertelin mukana ja näyttelin ja peleliin ja kirjoiteltiin niin sanottua e-mappia ja vähän laulujakin ja mä kirjoitin tekstejä yhdessä niiden ihmisten kanssa. Joo. Sitten kun lapset sanoi mulle, että näkemiin isä, sitten mä rupesin miettimään, että eiköhän tää nyt mene vähän liian pitkälle. Ensin mä kieltäydyin kiertuetoiminnasta ja sitten mä julistauduin taiteelliseksi johtajaksi. Vuorokauden on ollut niille aikaa miettiä, joko se on taiteellinen johtajuus tai sitten perse leviää teillä niin kuin mullakin. Yeah. Sitten oli vuorokauden saanut aikaa ja sitten ne sanoi, että kyllä ne hyväksyy sitä tai hyväksyy sen. Ja sitten mä tavallaan julistauduin taiteelliseksi johtajaksi. Yeah. Ja sitten mä vastasin kaikista, mitä siellä kuitenkin tuli päätettyä. Ja sitten mun sanani painoi sen verran, että se mitä päätetään, niin siitä se on sitten mun vastuulla. Joo. Se oli rankkaa elämästä varmaan, tai siis totaalista elämää tällaisessa. Niin kuin sanoin, niin lapset saa näkemiin. Just. Mä katson, tässä on mielenkiintoista, just sen, kun tämä demokraattinen teatterikollektiivi ja just tämmöiset niin kuin ne ideat, että ensinnäkin tämä minkälaista, miten ne toteutuu ja toisaalta mitkä oli ne ongelmat ja sitten silleen, koska se on niinku, kun mä aloin tajumaan jotain, niin se oli niinku TV-tähti ja elokuvatähti.